Sarek. Vaativin ja syrjäisin erämaa Pohjolassa. Sateisin, myrskyisin, vuoristoisin. Täällä ei ole merkattuja polkuja, paitsi porojen ja hirvien merkkaamat. Täällä ei ole asumuksia, paitsi mukana tuomasi. Karumaa ei juuri tarjoa ruokaa, eikä lainkaan tuulen suojaa. Mutta se, mitä se tarjoaa, ravitsee enemmän kuin pystyit edes kuvittelemaan. Unelmien Sarek. Osa 1. Vuoret. Vuorista se meillä alkoi. Koko kiinnostus vaeltamista kohtaan. Vuorten massiivisuus sai tuntemaan itsensä pieneltä ja arkiset huolet merkityksettömiltä. Mitä ne olivat vuoren rinnalla? En usko, että omalla kohdallani Havumetsä olisi saanut niin väkevää luontokokemusta aikaiseksi, että olisin lähtenyt painavan reppu selässäni vaeltamaan tuskallisen raskaita matkoja. Mutta kiitos vuorien. Nautin nykyään myös Havumetsän tarjoamasta intiimistä luontokokemuksesta. Ja heti kun ymmärsimme, että lyhyen ajomatkan päässä kotoamme kohoaa uskomattoman komea vuoristoalue, olemme suunnitelleet sinne lähtemistä. Aika siistiä, että ollaan nyt täällä. Kun tätä on suunniteltu ja pohdittu ja puhuttu pitkään ja nyt ollaan täällä. Tai meidän reitti, mitä me ollaan suunniteltu, niin seuraa tämän ensimmäisen päivän tätä polkua tästä Annolnjammesta tonne Gisurestuganille. Ja tää mennessä mennä aluksi asti jo vähän pieleen, kun me oletettiin, että se venekyyti on edelleen voimassa, kun tuo on silleen ruskaa alkamassa ja paras niin kuin haisii sen omasta mielestä sille vaeltamiseen. Ja vene lopetti sitten kulkunsa 2 päivää sitten ja se selvisi meille siellä Jällivaarassa. Ja onneksi oltiin tultu tuntia etuajassa, kun ei oltu huomioitu sitä aikaeroa Suomen ja Ruotsin välillä, niin sitten oli aikaa järjestää ja saatiin täällä Annolnjammessa asuva tyyppi hakemaan meidät veneellä tuosta järven yli. Olisi ollut kyllä aikamoinen katastrofi. Kannattaa katsoa etukäteen, että kulkeeko ne oikeasti. Siis, kato nyt ihan massiivinen akka. Pohjola akka. Vaikka tää meidän rinkat painaa silleen paperilla suht paljon, eli mulla on nyt 26,5, mutta sitten kun on joku litra vesi, niin 27,5 ja Saaralla joku 22 kiloa, niin siis nää tuntuu ihan yhtä kevyiltä, mitä me aikaisemmillakin reissuilla. Niin ihan käsittämätöntä, että me ollaan tuplasti pidempään ja kyllä nää varmaan silleen ehkä 4-5 kiloa yhteispainoa enemmän 2 rinkalta. Mennään polkuun pitkin.
kuumoteltiin vähän, että onko tää hirveän rankkaa ja ekat päivät, kun tää on painava rinkka, niin tuntuu paljon keveämmältä kuin esimerkiksi Skaldives minään päivänä. Että ehkä se on vaan, kun ollaan totuttu menee siellä kumppareilla suossa nyt viime aikoina, niin tää kova maa tuntuu vaan niin paljon keveämmältä. Täällä on kunnon kesähelle. Varmasti yli 20 astetta auringossa. Tää niinku oli luvattu täksi päiväksi mun mielestä 5 astetta. Niinku +5 päivällä ja +1 yöllä. Mut en mä valita, tää on kyllä vähän tulee hiki, mut tää nätti. Tämmönen kesän viimeinen syysvaellus. Aika pitkälle tultu jo. Kuinka pitkälle? Reilu 11 kilsaa. Joo. Tuolla on Gisuris. Sekin aika massiivisen näköinen. Täällä jotenkin taas tää kartanluku. Ja että miltä näyttää asiat todellisuudessa, niin ei nyt ihan taas täsmää. Kaikki on vaan niin paljon massiivisempaa. Ui, tuolta näkyy nijakki. Tuolla. Padjelantaleiden jatkuu tonne, mutta nyt meidän on aika lähteä poluttomille teille. Näin. Paitsi kyllä tonne polku jatkuu. No, ei ihan vielä poluttomille teille. Ainakin merkkaamattomille sellaisen. Siinä se nyt on. Sarek. No niin, kummassa on pää korkeammalla? No ei ollut. Kaikki näkee tästä videostakin, että minä olen oikeassa. Ja pää on tuolla, ei sillä, vaan tuolla toisella puolella korkeammalla. Se oli tästä niin. Ei ihan hirveästi majesteettisempi telttailupaikka voisi olla. Täältä tulee kuskusia ja sitten tämmöstä kurpitsa-linssi paistosta. Se on varmaan saattoi jumahtaa, kun tarvitaan vähän apua. Ja siellä on tosiaan niinku kurpitsaa ja erilaisia papuja, linssejä, mausteita. Ja sitten tuossa kuskusissa on vielä aprikoosia. Ja sitten tuolta tulee vielä manteleita siihen päälle. Oliko kylmä yö? No ei ollut kylmä silleen, koska oli niin paljon vaatteita. Mutta sinänsä oli kylmä yö, koska mä nukuin tää takki päällä. Joo. Ja fleece päällä. Suunnataan tonne Kuohbervaggeen kohti. Siinä on välissä semmonen yksi vähän isompi joki. Tämmöisiä lounaan tietämillä ylitettävänä. Leveä mut matala ja virtaus ei suuri, niin pitäisi olla ihan helppo joki. Täällä on joku parikymmentä astetta lämmin varmaan. Kunnon hikistä hommaa. Ihan hassu. Molemmat kesävaellukset on hytissy ja koko ajan joku takki päällä ja kertaakaan teepaitakelit. Ja nyt pitäisi mennä kyllä teepaidaltaan syyskuussa. Teepaidat ei ole vaan mukaan. Kierretään tuo Gisuris, mikä on tässä edessä, ja sitten sieltä tulee Siegarjakha, joka oli se leveämmän joen nimi. Eka nostaa 100 ja sitten lasketaan parikymppiä ja sitten nostaa taas 100 ja sillä se menee.
Siinäkin voi astua vaan siihen virtaan. Näin. Siinä on nyt tää meidän hurja elävä Segerjokhanjoki. Epämiellyttävä mielen, että tuli kivuliaan mielen. Hän on tämmösiä ihan pikkasen jäätäviä maisemia koko ajan. Suoraan edestä toi korkea Lahjetjakha. Ja jonnekin sen juuren tuntumaa. Ei ihan ehkä sinne asti mennä tänään, mutta kävellään sen verran kun jaksetaan siihen suuntaan. Alkoi eilen illalla vähän kuumottaa, kun alkoi tuntua tuolla oikean jalan kantapäässä jalkapohjassa loppuvaiheessa kun kävelin. Niin sitten alkoi pelottaa, että eikä nyt iske lanttarifaskitti päälle. Ja se olisi niinku yksi viimeisimpiä juttuja, mitä täällä haluaisi niinku vakavan vammautumisen ja kuoleman jälkeen. Se on kyllä tosi ikävä vaiva. Ja Saarallakin on joskus ollut ja mulla joskus ollut silleen tosi kivulias, niin se kävely on kyllä ihan tuskaa silloin. Mutta tänään ei ole tuntunut yhtään. Luulen, että se on tää, kun tää on pehmeä joustava alusta, tämmönen nurmikko-alusta. Eilen kun mentiin kovaa polkua pitkin, se varmaan siinä otti iskuun ja ärtyi. Ja se on silleen vielä hyvä, että mä huomasin, että ainoa juttu, mikä tyyli puuttuu on, tai mitä on liian vähän, on kipulääkkeet. On niitä jonkun verran, mutta saisi olla vähän enemmän. Silleen vähän ironista, että 2 lääkäriä lähtee vaeltaan ja lääkkeet on ainoa, mitä tulee mukaan liian vähän. Mietittiin, että täältä on niin huikeat maisemat, että ehkä pistetään teltta jonnekin tänne. Etsitään vaan seuraava joku puro. Ei mennä ehkä ihan kuitenkaan tonne laskeudutaan tonne laaksoon. Kello alkaa olla 6 ja ollaan kuitenkin tultu jo semmonen 15 tänään. Niin se on ihan hyvä matka nyt. Tästä ei hirveästi telttapaikka parane. No ei todellakaan. Onko hienoin paikka, missä olet telttailu vai hienoin paikka, missä olet telttailu? Jälkimmäinen vaihtoehto. Kyllä tää on varmaan hienoa. Ja tää oli selkeästi fyysisempi tää toukapäivä oli aika rankka. Sillä joku 500 metriä nousua suunnilleen, niin se ei kyllä tuntui tommosen raskaan rinkakaan, niin pakarat on ihan tulessa. Sitten oli aika paljon sellaista ylösalasmeininkiä. Mutta kyllä tästä kevenee. Hyvää huomenta. Huomenta. Mikäs näissä maisemissa kokkaamassa? Kyllä, joo. On pitänyt herää pitkin yötä vielä ihailemaan tätä maisemaa. Joo, mä huomasin. Erilaisissa valaistuksissa. Mä huomasin, että sä kyllä pompit läpi yön. Täysikuun ei näkynyt tähtiä, mutta hienoa maisemaa. Maisema näkyy yölläkin. Se oli hauska näköinen toi pohjatoo, mistä joki menee aamulla, kun se oli kunnon kuura. Se oli semmonen ihan hopeahohtoinen. Syödään nyt vähän aamupalaa ja lähdetään sitten jatkamaan tonne Huobervaggeen. On tää vähän märkää täällä pohjalle. Välillä mennään, nyt on märkää. Ja meni. Tähän asti sai pidettyä kengät kuivana.
Jossain vaiheessa oli kuitenkin edessä. Nyt se oli tässä vaiheessa. Okay. Me ollaan niinku tänne asti jo tultu tommonen matka. Mulla on vaan yksi kysymys. Miksi täällä on pöytä? Onks tää meidän lounaspaikka? Joo. Meidän ruoka ei mahdu kattilaan. On niin hyvät kokoiset annokset, että Nee. onneksi otettiin jostain vähän isompi kattila. Tofun kuivaaminen onnistukin. Yleensä mä oon palotellut sen niinku kuutioiksi kuivannut, mutta ne ei oikein ennastu. Ne jää semmosiksi vaan tiiviiksi ja nahkeiksi. Mutta nyt mä murustelin sen. Okei. Ja nyt se toimii. Silleen toimii. Joo. Eli mikäs ruoka toi on? Siinä on tofu, kuivattua mangoa, kuivattua porkkanaa, kuivattua edamamepapua ja sitten tällainen valkosipuli chilikastike. Tää on kyllä aivan älytön. Aivan niinku suorastaan älytön. Siis tää on ihan mieletön tää laakso, tää on ihan satumaisen kaunis ihan siis joka suuntaan ja toi valot ja on ollut kyllä huikea päivä tänään vaellella täällä. Sen kyllä huomaa, kun noi kaikki jäätiköt, mitkä on tuolla ylhäällä, tän laakson pohjoisrinteellä, mutta tavallaan tuossa vuoren etelärinnettä, niin niistä sulaa paljon enemmän lunta. Tulee paljon vuolaampia virtoja, kun se aurinko paistaa sinne. Sitten taas nämä vuoren pohjoisrinteellä olevat jäätiköt, niin sieltä tulee vaan semmosia pieniä liruja. Tonne oikealle, mistä tuo lumihuippunen vuori on, niin kohti Algavaggea. Mennään muutama kilsa sitä pitkin ja sitten leiriydytään. Huomenna olisi sitten, jos sää sallii, niin kiivetään tommoselle vuorelle. Ei se kai toi lumihuippunen ollut, mutta
Tuolla taitaa toi korkein olla nyt se Sarek-jakka. Siellä on Sarekin korkeimmat vuoret. Pitää olla kyllä erityisen varovainen näissä louhikoissa. Alkaa olla ihan puhkia. On kyllä loukkaantumisriski. Ja myös nämä isot lohkareet saattaa niinku heilahdella. Pitää yrittää pitää sille fokus päällä, että ei ole pitkä matka enää ja nyt olisi huono hetki kyllä loukkaantua. Jostain kuuluu nyt aikamoista jylinää. Oho. Tuolta on vähän vaikea hakea vettä. Tuppa kattoo mikä täällä on. Mitä? Kato. Wow! Kaivertanut tollasen. Ihan sikamakee. Ja tonne kun menee alas, niin näkee sit tonne asti. Oi vitsi on hieno. Tonne ei kyllä haluis höykytykseen. Kyllä tästä kelpaa käydä ottamassa vettä. No. Tänään oli vähän rankempi päivä. Tai pidempi päivä ainakin. 21 kilsaa ja oltiin leirissä 8 aikaa illalla. Nyt vasta aletaan tehdä ruokaa. Huomenna heti aamusta aloittaa vuoria. Mutta haluttiin päästä tähän vuoren lähettyville. Miten sä Saara vedit jalkaa? No mä laitoin nää untuvateppäset. Vähän paleli varpaita ja ne oli mukana, niin totta kai. Tää on hyvä, että nää on ollut mulla siellä -16 ja kylmemmässä päällä. Ja nyt täällä joku +3. Niin. Herkkutotti pastaa. Herkkutottia, härkistä, paljon juustoa ja paljon öljyä. No niin, hyvää huomenta. Ja tänään lähdetään vähän huiputtamaan vuoria. Toi taisi olla Axel Hamberg. Sinne kiivetään. Kylmä. Täällä on joku pari astetta lämmintä. Ihan huikean näköinen tää meidän telttapaikka. Pilvet matalalla tuolla. Algavagge. Sinne jatketaan sit kun ollaan huiputettu toi yksi vuori. Ja sit lähdettiin kohti Axel Hambergin huippua. Tässä on 900 metriä nousua tänne ihan huipulle. Ei ihan pieni sellainen pyrähdys, mutta pitäisi olla kuitenkin helppo. Tai siis luettiin semmonen opas, jossa sanottiin, että easy evening walk. Toisaalta se oli joku vuorikiipeilijä, joka sen kirjoitti, että se on vähän silleen, että mitä uskoo, mutta katsotaan. Jos alkaa pelottaa, niin sit käännetään takas. No nää kivet vähän liukkaat, kun tässä on kuuraa vähän niitäkin pinnassa, niin pitää mennä varovasti. Saara varo! Ne on vähän liukkaat ne kivet sitten! Nyt me lähdetään tosta noin käytännössä harjannet pitkin tonne huipulle. Tässä on vielä jäljellä sellainen noin 700, parisataa ollaan nousta. Toivottavasti ei ole niin jäistä toi nousu kuin tähän mennessä, mutta kyllä se aurinko pitäisi nousta ja lämmittää, niin kyllä toi kuurakin tosta ehkä poistuu. Toivotaan. On tää kyllä tosi jyrkkää tässä. Vähän jänskättää toi alasmeno. Mennään vähän liukkaat kuitenkin edelleen noin kivet. Se tulee olemaan reisille kyllä ja polville tuskaa. Mä en kyllä tiedä mikä se easy evening walk on, mutta ainakaan mun iltakävelyt ei kyllä tällaisia. Kunnon tällaista louhikkoa. Huhhuh. Vähän joutuu niinku ihan kiipeileekin.
Kyllä tästä täytyy vaan keskittyä jokaiseen Kyllä. askeleeseen ja otteeseen. Jännittääkö? No on tää vähän jännittävä vielä, kun osa kivistä on vähän liukkaita. Ihan kunnolla vaan käytät käsiä ja siihen saa. Noin. Sitten siihen. No niin. Meidän vuorikiipeilijä saapuu. Mä en tykkää kiipeilystä. Et tykkää vai? 2 kertaa käynyt sitä boulderointia yrittämässä ja siinkin on jo tulee liikaa korkean paikan kamma. Ei pidä katsoa alaspäin. Ei pidä katsoa jo. Nyt näyttää. Haluatko käydä? No. Noin. Hyvä. Ollut nää sarkin säät niin leudot, että oltiin varauduttu paljon pahempaan, niin tästä saa vähän sitä itsensä haastamista. Kyllä aika jyrkki vuori. Toi lumi kyllä auttaa ihan tosi paljon. Se on tosi tämmöistä pitävää ja täyttää tällaiset kolot. Onkohan toi nyt viimeisen huippu? Tässä on pari tällaista valehuippua ollut jo. Mutta ne oli kyllä vähän niinku tiedossa, että ei varmaan ole huippu vielä, mutta toi nyt, sen takana ainakin kaatuu sen verran toi vuori, että ei se nyt sen jälkeen voi jatkuu. Siinä alkaa olla jo pikkasen tiputusta. Huhhuh. Ihan just ollaan tuolla. Ei se ollut sit huippu. Mut tuolla pakosti huippu, koska siellä on toi huipun merkiksi tommonen kivipino. Ei vitsi, alkaa kyllä maisemat näyttää hyvältä. Huhhuh. Wow. Oi. Nyt on kyllä. Me tehtiin se. Wow. Eikä tuulekaan. Ei. Lämmin vaan. Se olisi tauon paikka. Kovin lähellä ei uskalla mennä kyllä. Siinä on joku 800-700 pudotusta. Otetaan vielä tämmönen 360. Siellä on Sarek, Jakha, Bierribakte. Sitten tossa on Laddobaktoa tai jotain tommosta. Sitten tuolla tuon jäätikön takana, niin noi on niitä minne me oltais menossa jonnekin tonne päin. Sitten toi matala tommonen kumpu, sinne ajateltiin vielä ehkä kiipeä. Ja sitten toi korkea tollanen ylänköalue on se luohtolahko, minne olisi myös suunnitelma mennä. Kun pohdittiin kanssa, että tuolla Ruohtesvaggessa on kyllä aikamoiset ruskan värit. Ja sitten nyt me ollaan suunniteltu tää reitti vähän silleen, että me mennään tää karuilla Ylängöillä, missä ei kyllä tätä ruskaa ihan hirveästi ollut. Niin me käydään ehkä siellä luohtolahkolle, tullaan sitten alas ja sitten kierretään sen Ruohtesvaggen kautta, koska sitten me nähtäisiin sitä ruskaakin enemmän. Huomenna pitäisi olla kans vielä hyvää säätä, mutta sitten
ylihuomisesta eteenpäin, niin melkein joka päivä on kyllä sadetta ja pitäneen kohta lähteä takaisin. Kello on 12:30 ja meillä on tosiaan vapaatukkaa mukana ja vettä. Että tossa on vielä se 900 laskeutumista, että siinä menee varmaan se 2,5 tuntia ainakin. Vaikka täällä olisi kiva viettää pidempään, niin ei kyllä aikataulu anna myöten. Ainakaan mahan aikataulu. Muuten varmaan antaisi. Tänne Axel Hambergille nousu, niin siinä on ekat 300 metriä nousua sellaista suht helppoa. Sitten tulee 350 metriä tosi sellaista jyrkkää ja vaikea kulkusta. Ja sitten ikä 250 vai 300 tällaista ihan vähän loivempaa ja sitten tässä enemmän lunta. Tää on tällaista suht helppoa, niin tuossa näkyykin toi raja, niin sitten alkaa sitten meillä se vaikea lasku. Tää on mennyt nyt ihan ok tää lasku tähän mennessä. Kyllähän tää tietenkin aika polvis pikkuhiljaa tuntuu, mutta ei ole sillä vaikeita tai vaarallisia kohtia. Mutta Nyt kun tää on mennyt niin hyvin, niin nyt on luottavainen fiilis, mutta kohta on varmaan taas pelottavaa. Tossa sitten alkaa jyrkkä 300. Sitten pitää mennä tarkkaan. Huhhuh. Varovasti hyvä tulee. Muuten ne on kyllä. No ihan maasta. Ei täällä niinku uskaltaisi jalkeella mennä, jos ei olisi noita sauvoja käytössä. Tai sit saa olla kyllä aika hyvä luotto jalkoihin. Minne sitten? Täytyy vielä kiertää. Ai vieläkin kiertää, okei. Okay. Ei oo onneksi niin liukas kuin oli aamulla. Onneksi ei. Muuten alamäki olisi kyllä aika kauhea, kun ei siinä ole samalla tavalla sitä otetta kuin ylöspäin mentäis. Se on musta melkein vaikeampaa, kun se oli niin liukasta, että sit ei niinku kenkä meinaa pitää. Joo. Mä en tiedä milloin mä oon viimeksi keskittynyt näin intensiivisesti tunti 40 minuuttia putkeen. Niinku ihan tuntuu, että toi niinku aamu oli eilen tai milloin lähdettiin nousee, kun ihan jatkuvasti täys fokus tohon mitä tekee, koska muuten toi käy huonosti. Sillä ihan siistiä, mutta silleen myös vähän uuvuttavaa ja kyllä tuntuu kyllä nyt polvis. 3-4 tuntia ja opaskirja sanoo. Arvatkaa paljon meillä meni. 6,5 tuntia. Siis mä mietin, että okei. Vuorikiipeilijä tehnyt opaskirja. 3-4 tuntia. Alle 4 ei mene millään. Ehkä 5. 5,5. Mut 6,5. Huhhuhhuh. Ne oli kyllä kaiken vaivan ja tuskan arvosta. Ihan huikea homma. Toi oli niinku 3,5 kilsaa kävelyä, 900 metriä nousua ja vikat 600 oli varmaan sillä vikalla kilsalla, että oli se aika, en tiedä, mutta melko jyrkkä nousukulma taitaa olla. Nyt mä kyllä määrään itselleni, eli 20 minuuttia lepoa vaakatasossa. No niin, nyt lähdettiin jatkaa vielä. Ajateltiin, että tänään menee Algavaggea vielä joku 2-3 tuntia kävellään. Saatiin semmonen hullu idea, että mietittiin, että kun huomenna on silleen hyvä sää vielä, niin sitten nähtiin jo tuolta huipulta, että sieltä luottolahkosta olisi ihan älyttömän hieno maisema sinne parten niihin korkeisiin vuoriin. Niin jos huomenna pystyisi nousta sinne luottolahkolle vielä yöksi. En tiedä paljon siitä tulee kilometrejä, mutta ehkä suurempi ongelma on se, että siitä tulee yhteensä varmaan 1000 metriä nousua rinkat siellä. Se voi olla aika hapokasta, mutta katsotaan. Katsotaan paljon päästään tänään ja katsotaan mikä fiilis on huomenna. Tää on kyllä niinku aivan mykistävä tämäkin. Siis niinku nousee noin vuoret tossa 900 metriä molemmin puolin ja tää on joku reilu kilometrin leveä tää Algavagge. Järkyttävä hieno laakso tämäkin. Ja mikä sää. Mä katsoin, että onpas hassu kiviaita, mutta sehän on tommonen purouoma, tommonen. Kyllä tää vissiin joskus tulee vähän kovempaa tätä vettä. Varmaan sitten
alkuskesästä, kun jäätiköt sulaa, lumet sulaa, niin kyllä on veden voima valtavasti. No on kyllä korkeita. Se on vähän niinku sarkis, kaikki on iso ja massiivista. Me ollaan painettu tuolla sitä pajukkopusikkoa ja ollaan katsottu sieltä, että joen vieressä näyttää aika semmoiselta soiselta se maa. Kattokaapas tätä. Se on kiinteet ja kovaa ja tää menee vaikka kuinka paljon polkuja. Ois voinut vaan painaa tossa niinku suoraan baanaa tonne noin. Oho. Mitäs sieltä valmistuu? Täällä tulee härkis pastaa, sit siellä on fetaa, tomaattikastiketta, siihen tulee tämmönen harissikastike, tahna, jossa on just semmonen chili ja valkosipuli. Tulee joku 3 kilsaa tohon ja alle 400 itse asiassa nousuu tosta tonne ylös. Ja tossa mä olin kattonut väärin, se ei oo 500 vaan se on vähän yli 400 vaan. Noniin. No niin, ei se oo paha. Helposti päästään. Ei se oo kuin 800 plus ekstra nousut aina välistä. Jep. Ja iltakarkit. Iltakarkit. Tämä on tämän päivän kiintiö. Näin vähän vaan. Mä söin siitä jo. Ai söit jo? Okei. Okay. Oli toi kylmin yö. Piti ihan laittaa ekaa kertaa makuupussi kiinni. Mä oon aikaisemmin en käyttänyt sitä peittona. Nyt kun oli täällä jotakin vähän ihan laakson pohjalla ja oli kyllä kylmä, oli myös kirkasta. Tää on tällaista lantion korkuista pajupusikkoa. Äsken meillä oli vielä joku poropolku, mutta sitten ne meni sellaisen kosteen kohan yli, mikä meidän piti kiertää, niin nyt ei oo polku. Mentiin tämmösen kosteikon yli tällaiselle saarekkeelle, joka toisella puolella olikin sitten semmonen ylitsepääsemätön vesieste, niin sitten toivottiin kääntyä kokonaan takaisin kiertää tää sama homma. Ja ehkä se oli eilen, missä olisi pitänyt mennä siellä tätä pohjaa pitkin, mutta tää ei todellakaan. Tää on tosi märkää ja paljon näitä kasveja. Tätä edelleenkään ihan kaikista helpointa, mutta oli tää merkattu karttaakin vaikeakulkuiseksi. Sellainen huomio, jos tänne tulee, niin tällaista maasta on sitten näissä vaikeakulkuisilla pätkillä. Kyllä, tuohon meni kyllä aikaa. Ei ole ihan pieniä pusikoita. Ei. Ja sitten alkaa ensimmäinen mäkiuurastus, kun nostaa siihen ensimmäisen laaksoon. Tässä on se vajaa 400. Tai ehkä 350 vielä. Saa nähdäänkö me tuolla laaksossa mitään, kun nuo pilvet roikkuu noin matalalla ja tästä noustaan vielä yli 200 metriä, niin mennäänkö me sitten vaan pilven sisässä? Mitä sä syöt? Nämä on tämmösiä itse kuivattuja hedelmiä. Kiivi on mun lemppari. Persikkaa, aprikoosia, mansikkaa, banaania, ananasta. On kyllä suht karun näköistä tämmöstä ihan jäätävää louhikkoa. Ollaan kohta nousun lopussa, niin on hyvä aika syödä lounasta. Saara, mistä sä aloit haaveilla? Ensimmäistä kertaa tällä reissulla. Nyt on niin rankkaa, että rupes haaveilemaan kaikista ruuista, mitä haluaisit, kun tulee kotiin takaisin. Karjalan piirakoista ja tofumunavoista ja mutakakusta.
Meillä on niinku 1,6 kiloa ruokaa yhteensä, kuivattua ruokaa. Per päivä. Mut siinä on siis mukaan lukettuna aamupalat. No kaikki mahdollinen. Se on kuitenkin yli 400 kaloria per 100 grammaa, niin sitten tulee melkein 7000 kaloria kahdelle. Ja mä syön suurimman osan, mä syön varmaan reilusti 4 tonnia ja Saara syö varmaan vajaa 3 tonnia. Niin kyllä tässä niinku kaloreita saa, mutta kyllä tässä silti on koko ajan nälkä. Me keskusteltiin kahden saksalaisen miehen kanssa, niillä oli siis puolet vähemmän safkaa kuin meillä. Niillä oli 800 grammaa kahdelle, eli 400 grammaa kuivaruokaa kaikkineen päivässä. Se on ihan älyttömän vähän. Niin ainakaan ite ei pystyisi toimii tällaisia päivämatkoja tekee ja kiipeilee vuoriin, jos ei saisi riittävästi energiaa. Rupesin vähän pelottaa, että onko meillä liian vähän. Yleensä se, että on paljon ruokaa mukaan, niin tietää, että okei, kaikesta selviää. Niin, mutta me ollaan kyllä tehty tosi rankkoja päiviä nää vielä painavalla rinkalla, niin kyllä se tästä helpottaa. Tai meistähän se on kiinni. Aina kun on lounaa just syönyt, niin tuntuu, että jäätyy oikein. Tää ei ainakaan kovin helppo reitti ole. Nämä valtavan kokoisia jalokkareita. Sellainen tuli eteen. Jos on tämmönen railo, niin ei se ainakaan niinku jäätikkoa merkattu, mutta en kyllä tosta uskalla lähteä menee. Kierretään tuolta vasemmalta. Varovasti vaan. Tää lunta pitkin pääsee aika kovaa. Ei vaan pidä mennä sinne keskelle. Siellä menee se joki, niin siellä varmaan sen takia oli se railo. Tai ei se nyt varmaan railoa, kun ei ole jäätikosta kyse. On nää kyllä järkyttävä kokoisia nää jäätikolta laskeutuvat sulamisuomat. Katsoo tätäkin, niin kuinka paljon kiviainesta tuolta on tullut. Siis jäätikko on tuolla ylhäällä ja tästä sitä on virrannut. Huhhuh. Tän hetken virtaava näyttää vähän vaatimattomalta verrattuna. Ei se nyt ihan tollaista uomaa välttämättä tarvitsisi. Reidet ja polvet huutaa tuskasti valmiiksi. Tässä olisi vielä nyt tommonen rinne 350-400 metriä noustava. Yritetään mennä vähän tälleen 15 kulmasta, on aika jyrkkä. Tulee varmaan aika tuskainen tie. Mä kuvittelin, että sä vedettäisiin sitä ylämäki silleen päivän ensimmäisen asian levänneen jaloin. Nyt vedetään tää päivän vikana alla se jo 15 kilsaa kävelyä ja 500 metriä nousua ja 400 metriä laskua. Kyllä tää tässä menee. Pitää ajatella, että se on vaan vähän niin kuin syömäsvarri. On vähän jyrkempi. Ja 2 päällekkäin. No kyllä ihan puhki. Ei oo pitkä matka ja sininen taivas motivoi kyllä paljon. Nähtäisikö aurinko tänään? Siinä se nyt viimein alkaa ole luottolahko. Nyt vaan etsitään Luostojärvi ja telttaa pystyy.
Harmillisesti ei oo noin vuoret tuolla takan näkyviä. Siinä on semmonen niinku Parten massiivi ja se on kuulemma ihan huikea tästä. Ehkä huomenna. Oi. Nyt on kiva. Aurinkokin saatiin näkyviä tuolta. Lämmittää. On tää kyllä massiivisen kohokas tää ylänkin. Ihan niinku toisesta maailmasta. Tätähän sanotaan tosi karuksi ylängöksi. Varmaan jos on kova keli, niin sitä se onkin, mutta nyt se on vaan tämmönen paratiisi tyynellä kelillä. Nyt on hyvin. Mä luulen, että ei jaksa lähteä järvelle asti, niin löydettiin tällainen tasainen paikka ja tämähän on tosi aukea, mutta niin paljon se järven rantakin. Että on vähän puhki. Joo. Mä en tiedä milloin näillä jaloilla kävellään seuraavan kerran. Huomenna. Joo, kaikkia paikkoja särkee, varsinkin jalkoja, mutta myös hartioita. Tämä oli aika fyysinen puristus tää. Oli tommonen melkein 1000 metriä nousua rinkkojen kanssa ja 17 kilsaa ja sit taustalla vielä aika rankkoja päiviä. Niin. Nyt täytyy ottaa vähän iisimmin tämän jälkeen, mutta haluttiin vielä ehtiä tänne nyt hyvä sään aikaa. Kyllä. Kahdessa eri osassa. Tuli nukuttua joku 10 tunnin yöunet. Nyt on niinku levännyt olo, mutta kyllä paikka ei kolottaa. Nythän tää näyttää kirkastuvan tästä näin. Jos toi tulisi vielä kokonaan näkyviin, toi Parten massiivi. Varmaan tehdään oikein hidas lähtö tänään, niin sitten mietittiin, että nyt kun tänne Ylängölle noustiin, niin jos tää päivä pyörittäisi jossain täällä näin ja katseltaisiin eri paikkoja ja sitten ilmalla mentäisiin tohon. Siihen lähtee tässä semmonen pieni laakso, minne me oltiin muutenkin menossa, niin siinä pitäisi olla ihan hyviä telttapaikkoja, niin johonkin siihen laaksoon telttailee. Ja meillä on ollut kyllä älyttömän hyvä tuuri tämän suhteen, että niinku, mä en tiedä ketään, joka olisi Sarrekissa nähnyt ollut näin hyvää säätä näin monta päivää putkeen ja oikeasti nähnyt näitä vuoria syksyllä sillä, että yleensä täällä on just tällaista usvaa ja sadetta ja koleita. Niin kuin se on seuraaville päivälle luvannut, mutta kuitenkin meillä on ollut tää 5-6 päivää hyvää säätä. Joo, mä tein tämmösiä joka aamulle vähän erilaisen puuron. Me ollaan aikaisemmin kannattu hilloa tai jotakin tällaista niinku puuron päälliseksi, mutta se painaa. Niin sit mä tein tämmösiä kaikkia kuivattu hedelmä ja kuivattu marjasekoituksia itse sinne puuroihin ja laitoin siemeniä. Niin sitten kaikkea tyrniä, porkkana ja mustikkabanaania, omenakanelia. Saa joka aamu erilaisen puuron ja paino vähenee, kun on kuivattuja puuroja. Ja sitten, tai siis kuivattui puuroja. Keitetty ja kuivattu. Muistatko Saara eilen illalla, kun sanoit, että sä et tiedä milloin sun jaloin seuraavan kerran kävellään? Muistan. Ja mitä sä äsken olit sanomassa tuosta Näitevuoren huiputuksesta sitten? Mä sanoin kyllä, että sinne mennään kerran, mutta tänne asti ollaan tullut. Ei ne niin vaan tulla takaisin ainakaan tällaisen säälläkään. Ja mihin ne jalkakivut ja säröt hävisi? Uni parantaa. On tärkeä nukkuu. Niin sit niin, aika nopeasti. Tietää, että kolotukset häviää. Aika nopeasti ottaa aika silleen niin kuin menossa vuoria kiipeilee. Mä vähän sanoin, että huomenna kävellään. Ei oli kyllä ihan hirveä särky nilkois illalla, mutta sitten semmoinen 10 tuntia unta ja kaikki on hyvin. Nyt on kyllä fiilis ja olotila taas palautunut. Ja fiilis on itse asiassa ihan huipussaan. Tää on tämmöstä osittain kivikkoista ja jonkun verran tää kasvaa kuitenkin tätä kasviosuutta, niin ei ihan sellaista louhikkorakkaa koko ajan. Et suht helppo kulkea kyllä täällä. Telttapaikkoja ei ihan hirveästi oo, mut kyllä niitä niinku useampia on tossakin kun käveltiin, niin
siinä oppaassa, mikä me luettiin, oli silleen, että on 2 järveä, joiden rannoilla on vaan telttapaikat ja muuten saattaa olla yksittäisiä koko Ylängöllä. Niin kyllä niitä tulee tässä vastaan, kun kävelee täällä, niin ei se nyt ihan niin karu tilanne onneksi. Tuolla näkyy hyvin se Axel Hambergi nyt. Vähän oikealle. Vähän tuolla. Vähän vielä oikealle. Siellä on huippu. Siinä Axel Hamberg, missä oltiin toissapäivän suunnilleen näihin aikoihin ja katteltiin tänne ja mietittiin, että täällä ollaan parin päivän päästä ja nyt ollaan täällä. Joo, on tohonkin suuntaan hieno maisema. Että ollaan koko ajan katseltu vaan tonne partelle päin, mutta nyt kun ollaan vähän noustu ja päästy tosta kauemmaksi, niin näkyy, että on täällä tuollaista vuoristoa myös tuohon toiseen suuntaan. Että joka puolella nousee vaan korkeita huippuja. Joo, ei se Axel Hamberg ollut se, mitä me näytettiin. Se oli se edessä oleva vuori, eli se on toi pienempi. Alemmas. Ei, vähän ylemmäs. Noin, siellä. Oho, siinä se nyt on komeudessaan. Parte massiivi. Tää on kyllä ihan mieletön. Ihan kuin jossain Himalajalla. Niin tästä sanotaankin, että on ihan kuin Himalajassa olisi. Ja Himalajalla käyneenä niin allekirjoitan tämän väittämän. No kyllä mä oon sanonut, että täällä on hienompaa kuin Nepalissa. Niin, ja ollaan molemmat vaellettu myös Nepalissa, niin tää on kyllä hienompi. Hienompi vielä ehkä. Nyt voi sanoa, että rehkiminen palkittiin, että ollaan täällä nyt päiväaikataulu edellä. Ja jos ei oltaisi otettu aikataulua päivällä kiinni, niin ei oltaisi päästy sinne Axel Hambergiin, koska siellä olisi ollut seuraavan päivänä niin ihan se olisi ollut pilvessä ja olisi ollut huono sää, ei olisi uskaltanut sinne kiipeä. Siis tänne oltaisiin, no periaatteessa tänään, jos oltaisiin iltapäivällä tultu, niin varmasti olisi silloinkin näkisi, mutta tavallaan ei olisi ollut ihan 100% varmaa, että olisi nähnyt näitä maisemia täälläkään. Kannatti vähän pistää jalkaa toiseen eteen ja sykkiä, niin sitten nyt voi sanoa, että kerrankin se palkittiin. Tää massiivisuus, tää niinku ihan niinku, jos ei voi edes kuvailla, mitä tää on, joku 7 kilsaa halkasijalta jotain Ylänkö tai jotain vastaavaa, niin ihan superiso. On kyllä herkullista. Tämä taisi olla yksi lemppari, eli sitruunaruoho karri. Joo, muistan. Jota sä fiilistelit siellä Kebnekaisellakin. Jep, muistan. Silloin oli aika samanlaiset maisemat. Silloinkin oli aika eeppiset maisemat. Jep.
Sitten on lounas syöty ja lähdetään kohti Naitten huippua. Se on tommonen laakee, vähän suomalaisen tunturin näköinen vuori. On tästä noin 300 nousua, mutta sinänsähän toi on 1620 metriä korkea, ettei sitä ihan voi kiusalla sanoa pieneksi. Kyllä se vuori on. Ekat 100 metriä oli suunnilleen sellaista rohikkoista ja tääkin ihan ok, kun tää ei ole kovin jyrkkää, niin pääsee ihan hyvin. Siinä se nyt on se luottolahko Ylänkö-alue koko komeudessa. Missä se telttapaikka on? Kun tuossa on järvi, siitä menee tuo joki, sitten se seuraava joki, niin siinä on toi kohta, missä on tällaista oranssin väristä ja se tekee tämmösen mutkan, niin siinä niinpä on. Mutkas me oltiin. Oppaassa merkattu ehkä helpoimmaksi nousu koko Sarkissa. Loivaa nurmikkoisesta nousua. Mä en tiedä, tarkoittiko se nurmikolla tätä jonkunnäköistä jäkälää, mikä täällä kasvaa vai mitä. No tossa tulee vähän tulee kyllä, mutta pitää niinku pääasiassa sen alun jälkeen niin on tällaista ollut, mutta helppoa nousua, mutta ei tää nyt ihan nurmikkoista oo. Tuolta me tultiin eilen. Aika jyrkät seinämät. Näyttää tosi jyrkältä täältä. Oi. Nyt mitä täältä paljastuu. Siinä on aika moista. Ja kato mikä rusko. Wow. Ihan käsittämätön. Ihan mieletön. Alkuperäisen suunnitelman mukaan meidän piti mennä tonne Mustaan laaksoon, tänne Mordorin näköiseen paikkaan. Mutta nyt päädyttiin siihen, että mennään mieluummin tonne. Me valitaan mieluummin toi Kontula. Kontu. Vai mikä se oli? Eli se missä Hobittila, missä Hobbitit asuu. Hobittila siis valita. Kyllä. Nurmikkoinen. Niin helpoin huiputus ja nurmikkoinen. Oli se helppo, mutta ei tää. Ja vaikea se ei ollut, mutta en mä nyt ihan helppoksi silleen Suomen mittakaavassa. Niin, Suomen mittakaavassa ei ehkä olisi helppo. Tossa on pikkasen vielä louhikkoa. Mä toivon, että tässä ei ole noin jyrkkää alamäkeä, kun toi näyttäisi olevan. Ei jaksaisi kyllä näiden rinkkojenkaan. Kyllä tällaisessa louhikkoisessa rinteessä tyytyväinen, että on vaelluskengät, jotka tukee nilkkaa ja tuntuu suunnilleen stabiililta. Meidän siis 2 kaveria teki vähän eri reitin, mutta kuitenkin tää saari kesti 10 päivää. Toisella oli polkujuoksukengät, toisella oli kumisaappaat. Ne yritti myydä meillekin tätä kombinaatiota. Me oltiin ihan silleen, että nope. Että vaikka me ollaan varmoja jaloistamme, niin ei ihan noin varmoja kyllä. Painavan rinkan kanssa niin ei kyllä onnistuisi multa kumppareilla tai polkujuoksukengiltä, tai ainakin olisi paljon riskialttiimpaa. Mites Saara sanoo, kumpparit tai polkujuoksukengät tänne? No, polkujuoksukengät jotenkin menis vielä. Tommosen rinkan kanssa. Paras valinta on. Mut jos mulla olisi polkujuoksukengät jalassa, niin kyllä mä pärjäisin täällä, mutta ei kumppareissa. Joo, mä en kyllä pärjäisi. Tää on kyllä niin tuskallista sivurinteessä meneminen, että tuo toisella puolella on selkeästi loivempi. Yritetään laskeutua tonne ja mennään ton joen yli ja jatketaan toisella puolella.
Osa 2. Ruska. Jos sitä ei ole itse kokenut, sitä on vaikea uskoa edes todeksi. Kuvat ja videot näyttävät epätodellisilta, liian kirkkailta, liian värikkäiltä. Ei mitään noin kaunista voi olla olemassakaan, ainoastaan unissamme. Mutta totuus on, että vaikka omaammekin uskomattoman mielikuvituksen, emme pystyisi luomaan tyhjästä mitään niin kaunista kuin ruska. Luonnon viimeinen näytös ennen talven pimeyttä. Mitä sä, Saara, teet? No mä koristelen puuroa, kun mä otin kaikkia näitä vähän niinku tilpihöörejä mukaan. Kutsun niistä koristeiksi. Siinä on Biscoff-tahnaa, sit kuivattui päärnöitä. Mä tein niistä sellaisia herkkupäärnöitä. Sellaisia päärnäsiivuja, jotka oli aika kovia ja raakoja. Vielä mä liotin niinku sokeriliemessä ja sen jälkeen kuivasin. Niin näistä tuli ihan sellaisia päärnäkarkkeja, ihan sairaan hyviä. Teen jatkossakin muuta. Joo, ne oli kyllä tosi hyvin. Kello on nyt 9:15 ja lähdettiin tästä kävelemään tätä laaksoa alas. Nukuttiin ihan pitkään, kun eilinenkin oli kuitenkin aika rankka päivä. Niin mä kävin tosiaan katsoa tuolta kilsaa eteenpäin, että mistä päästään joen yli. Tää vieressä oleva joki yhtyy tosta viereisestä laaksosta tuleva Lullihavangesta tuleva joen kanssa ja meidän pitäisi päästä siitä niinku siitä joesta yli. Ja kartasta pystyi katsoa vähän, että siinä oli aika jyrkkää törmää siinä. Niin mä menin vähän katselemaan, että päästäänkö me siitä joesta yli vai mitä meidän pitää tehdä. Mut kyllä sieltä löytyi semmonen hyvä reitti, niin ei tuo ainakaan nyt ekstra nousui tai muuta sit rinkkojenkaan, niin siinä saa sitten vähän energiaa. Katsotaan, että tosta pääsee ton yli ja sitten mennään vähän tonne taas. Tässä olisi ollut aikamoinen telttaspotti tässä kohtaa. 800 metriä oltais jatkettu pidemmälle, niin tässä on muutkin ilmeisesti telttailu ja sitten olisi auennut. Ihan jäätävä maisema. Jos käydä vaan tähän 800 metriä kävelty tänään ja... Niin toinen osa tätä vaellusta olisi alkanut, tai toinen vaellusputkea, kun tässä on niinku yhtäkkiä me ollaan tämmöisen ruskameren keskellä ja säätilläkin muuttui tällaiselle syysvaellukselle tyypilliseksi vähän kosteemmaksi. On niinku ihan eri. Eka oltiin niinku vuoristossa, tommonen kesäinen sää, aurinko paistaa ja nyt vähän kostee, usvanen, kohta alkaa sataa ja pääsee nauttimaan nyt toisen vaelluksen verran vielä vaeltamisesta. Täältä kuuluu semmonen mekkala, että pitää mennä kattoo mikä täällä on ja näyttäisi olevan ihan kunnon vesiputous. Ja me tultiin tuolta Naidevagge. Nyt me ollaan tuolla. Sitten me seuraillaan tätä pohjaa pitkin tänne, missä on näitä jokia. Ja sitten sieltä varmaan mennään tuon Ryteikön läpi vielä jonnekin tänne. Näiltä maa yritetään etsiä sitten tänillä telttapaikka. Näyttää sitä ruska olevan ihan näillä näppäimillä parhaimmillaan. Ihan aivan uskomaton. Tultiin hyvää aikaa tänne alas laaksoon. Pilvet on matalalla. Tässä voisi kuvitella, että periaatteessa olisi jossain muotkatunturissa, kun ei näe noita vuoren seinämiä tossa. Vähän sama fiilis kyllä tulee. Että kotoisa olla muotkatunturia ramaa siinä teidän edessänne. Täällä on ihan kunnon kokoisia nää tunturikoivat. Tällaisia lähes täysin mittaisen koivun kokoisia. Toi näyttää huomattavasti helpommalta tyyliltä. Siis en voi suositella. Tää on jotenkin tosi jännä, kun astuu tommoseen jäiseen veteen, mut ei tunne mitään. Tänään vuorossa on Satai Härkistä. Katoin tuolta kaukaa, että nyt on jotain valkoista. Mitä? Oho. Ihan valtava. On se kyllä. Melkoinen. Melkoinen eläin.
Jätetään se vahtimaan jokilaaksoa. Ja mä en edes tiedä mikä politiikka tämmöisessä Ruotsin kansallispuistossa ylipäätään on. Että Suomessa luuranko ei kuulu jokamiehen oikeuden piiriin, eli tommoista pääkalloa ei saa ottaa. Jättösarvet kuuluu, ne saa ottaa. Ei mitään hajua mitä se Ruotsissa menee. Mut joo, en mä nyt ois tollaista täältä roudannutkaan pois. Et ei se silleen tullut mieleen, mutta aloin vaan pohtia, että täällä menee näitä porovolkuja paljon, niin sellaisia kannattaa yrittää seurata mahdollisuuksien mukaan. Kyllä ne tietää minne ne on mennessä. Välillä tietenkin tulee sellaisia kohtia, mistä itse pääsen, mutta pääasiassa niin on ollut aina hyviä valintoja, hyviä reittejä. On kyllä aika brutaalin näköistä täällä. Monta puuta vienyt mukanaan. Tää taitaa olla nyt sitä ruskaa. Sitä ruskaa, mitä viimekin syksynä nähtiin. Jos muistini pelaa, niin tätä se on. Huumoiltiin, että tulisi huono ruskavuosi, koska oli niin sateista. Et yleensä kuiva kesä tietää hyvää ruskavuotta, mutta en siis tiedä kyllä mitä se Suomessakaan on nyt tällä hetkellä. Että ne, jotka siellä on, niin Suomessa, niin ne varmaan osaa kertoa puolukoita. Niin. Kertaa. Ne ei saada kerättyä. Eikä ruokatermari. Niin. Siellä on jo ainakin illallispuolukat. Eli joku perunaruoka tulossa, kun puolukkaa löytyy, niinkö? Juu, valkosipuliperunoita, valkosipulikermaperunoita ja härkistä ja puolukoita. Tää on nyt vissiin sitä vähän tienpäin kasvusta. Kyllä täältä aina joku reitti löytyy läpi. Ja märkää on vaikka. Ja tää on kyllä, tää pajukka on kyllä tällaista. Nyt sekin on ottanut tällaista kivaa ruskaväriä. Yritäpäs keksiä sieltä joku reitti. Sinne. Kyllä sieltä aina yksi pieni ihminen mahtuu läpi. Ja sinne taas puskeen keskellä. Ei ole helppoa kyllä tää. Muistuttaako tämä sinua jostain? Vähän tämmöstä alkavage vibaa vahvasti. On sekin, kun ollaan viikko saatu vaeltaa Ruotsin sateisimmassa paikassa vuoden sateisimpaa aikaa ilman ensimmäistäkään vesisadetta ennen kuin nyt. Jotain yksittäisiä pikkutihkupisaroita on tullut jossain tai jotain sumua, mutta ei varsinaista sadetta ennen kuin nyt. Pääsee näitä kuorivaatteita käyttöön. Vielä kun pääsis sitä ihan sadeviittaan. Niin, vielä kun alkaisi nää vuotaa ja sitten pääsis laittaa viitan päälle ja ai että kun olisi nättiä. Ai sitä ootellessa. Tosi hyviä kalleroita. Niissä on tehty viikunasta, taatelista, kuivatusta karpaloista, kuivatusta puolukasta. Ja siinä on piparkakkumaustetta ja mantelivoita. Joo. Ja sitten, ne on kiertelty tämmöisessä mukavan kirpeässä niin kuin marjajauheessa, mutta se on sitten enää näy siinä. Se on ineytynyt sinne. Kyllä mä alan nyt kunnioittaa enemmän sitä karttamerkintää dense vegetation. Antaa aika tiukkaa menoa. Miten kulkee? Kyllä tää on aika rankkaa tää maasta. Joo, ei ole helppoa maastaa Sarrekissa missään. Ei oo. On muuten maisema.
Saara, kerropas, miten tämän päivän eteneminen sujuu. Ei ihan 12 kilsaa ja 7 tuntia ja varttiallaan käveltiin. Oli toi aika vaikeet maastoa kyllä. Ihan millä mittapuulla tahansa. Kyllä telttaa arvostaa etenkin tälleen huonolla säällä. Tai siis huonolla säällä, se vähän rivottelee vettä. Vähän vettä sataa, mut kamat pysyy kuivana tossa noin ja on tilaa tehdä ruokaa ja itse pysytään kuivana ja lämpimänä. Oi, se vähän sataa nyt aamusta, niin ajateltiin vähän pötkötellä tässä akupusseissa vielä hetken aikaa. Ja tää päivä alkoi samoissa mörkeissä kuin eilinen. Eli kello on 12:30 ennen kuin nyt vasta lähettiin, kun se on satanut nyt joku 21 tuntia putkeen. Ei tää nyt hirveän kova sade oo, mutta katsottiin säätiedot, niin se piti helpottaa, niin siksi odoteltiin. Ja kyllähän tää on vähän tästä jo laantunut. Tää ei niinku lopu, vaikka kuinka toivois. Yritetään vähän nousta korkeutta, että jos siellä olisi jotenkin vähemmän tätä ryteikköä. Just märät kivikot vähän hidastaa vauhtia myös. On näin suht liukkaat noi kivet. Kyllä nämä laaksot ei voi suositella kellekään kyllä. Tää on tullut tunti eikä varmaan kilsaakaan. Tää on tosi vaikea kulkusta. Tosi vaikea kulkusta. Ihan täynnä tällaista pajukkoa ja kaikkea mahdollista. Päätettiin, että nyt loppuu tää rinteellä pelleily. Ei tästä ole yhtään mitään, me ei päästä yhtään eteenpäin. Ja kyllä se on pakko tuo pohjalla olla helpompi kävellä. Ei tästä vaan tuu yhtään mitään. Lounastauko kilometrin jälkeen. Se on aika rankkaa. Oho. Ja kyllä täällä alempana helpommin mennä. Oikeesti helpommin mennä. Hieno olisi tääkin laakso. Tää onhan tää hieno, mutta varmaan sit kun olisi vielä parempi keli, niin näkis noin vuoret ja muut. On komea virta tuolla. Kunnon pitkä koski. Varmaan useampi 100 metriä pudotusta. Mutta viimeinen pari kilsaa on ollut silleen suht helppoa. On ollut toi hyvä tommonen eläinten tekemä polku tuossa rannan lähellä. Sitä kannattaa käyttää, jos tää rapaseiletissä menee. Huomaa kyllä, kun on satanut yli vuorokauden putkeen, niin tää virta on paljon vuolaampi kuin normaalisti. Tuolla on noin 2 puuta tuolla virran keskellä. Täällä on tämmösiä laajoja alueita, aina tällaista heinikkoa, mikä on kaatunut. Niin näköjään sateiden jälkeen niin täältä tulee tää vettä vähän mistä sattuu. Tämä menee jo tosi pitkään, tämmönen tosi hyvä eläinpolku. Täällähän me painetaan kovempaa kuin juuri missään muualla ollaan painettu. Jos vaan sattuu löytää tällaisen hyvän polun, niin se on siitä kiinni kyllä. Näitä kannattaa etsiä. Ei tää Sarrekin perusmetsä ainakaan kovin helppoa ole. Tosi soista heti kun on jotain tasasta, niin siinä suota. Ja muuten tää on tällaista kumpuilevaa, tosi paljon kasvia. Nyt meillä on kiikarissa toi meidän kohde, eli toi Nyppylä oikea puolella oleva Harjanne. Niin pitää eka nyt selvittää tie tästä ryteiköstä läpi ja sit alkaa nousee tonne. Alkaa olla kyllä ihan loppu tää. Tai siis nyt on jotenkin ollut tosi rankka päivä. Ei nyt silleen loppu tähän vaellukseen, mutta loppu tähän ryteikössä liikkumiseen. Odottelen jo vähän, että pääsis sinne telttaan makaamaan makuupussiin. Joo, ei varmaan pääse kyllä ilman kenkien vaihtoa. Mä luulen, että ennen näitä sateita, niin tästäkin olisi päässyt helposti. Siis mitä ihmettä?
Mä mietin, että niiden jälkiä ja jätäksiä on tosi paljon, mutta en mä nyt uskonut oikeasti törmäämäni yhtään. Siis hirvi vaan käppäili vastaan. Sitten mä rupesin pelottaa. Niin kuin se tuli aluksi aika kohti. Niin kuin se tuli kohti ja silleen niin. Sarvet tolleen. Jep. Rauhallisesti meni ja örisi. Vitsi kun olisi ollut se hirveä sarvi. Sitten se on sillä tervehtiä. Vielä hetken aikaa ja mä oon edelleen häkikseen siitä hirvestä. Ei tää nousu tunnu nyt miltään, kun ihan jotenkin uudestaan energiaa. Eikä olisi vetänyt joku aterian tai jotain. Ihan siis... Siinä oli kyllä semmoinen luontokokemus, mitä muistelen kyllä tulevaisuudessa. Ihan uskomaton. Oh. Toi on niinku käytännössä nyt pari vuorokautta lähes taukoamatta satanut. Ja kyllä tää ihan sama paljon kuorta ja muuta vaatetta on, niin kyllä täällä alkaa kamat kastua. Kun ilma on niin kosteen, niin toi teltta kerää ihan älyttömästi kondensaatioa, niin siellä alkaa kyllä kondensaatiopisaratkin välillä putoilee, mutta ei nyt onneksi pahemmin, mutta kyllä tässä sitten on kuitenkin suurikokoinen 37 asteen patteri, joka yrittää kuivata niitä koko ajan. Niin. Käydään kattoo ihan tässä vieressä. Joo. Sellainen pieni. Näiden kahden sillan perusteella, mitä me ollaan täällä käytetty, niin voi sanoa, että jos on rakennettu silta tämmöiseen erämaahan, niin sit voi olla aika varma, että sitä pitää käyttää. Tuolta ei kahlata ole niin vaan. Huhhuh. Hui. On vähän kuumottavia tällaiset, tiedät sä. Sillat kun tietää, että tästä kun tää pettäis, niin se ois meno. Se on jännä jotenkin iän myötä tullut vähän kuumotusta tollasia siltoja kohtaan. Aikaisemmin ei oo kyllä ollut. Jännittikö? Aika hurja. Se heilu. Siinä on sit seuraava semmonen vajaa 300 metriä nousua. Mut toi nyt ei näytä pahalta, mut se on varmaan silti tekee. Tää on rankka.
No ei se 300 metriä nousu nyt koskaan helppoa. Ei silleen. Kyllä se täältäkin alkaa pikkuhiljaa maisemaa näyttää. Siellä on nyt se Mordorin toinen pää, mistä oltais tultu tänne näin, jos oltais menty tuolta ylhäältä läpi. Nyt nähtiin se vähän niinku molemmista suunnista. Mut hienoltahan se näyttää, siellä on oikein tämmösiä lumihuippusia näyttää vuoria. kyllä hienolta. Tää mutta tän reissun viimein tämmönen isompi nousu. Tän jälkeen on pelkkää alamäkeä. Tämä yritän nyt nauttia jotenkin erityisesti tästä viimeisestä puristuksesta. Tästä Sarekin kokemuksesta, joka on isolta sen ollut tätä. Kyllä tuntuu hyvältä. Ai että. Tonne mennään yöksi. Jep. Tuolla saa hyvän kuvan, kun painaa tästä. Tonne. Sinne jonnekin. Toi taitaa olla se Parek. Ja sinne laskeudutaan huomenna. Onks teltta märkä? Joo. Ihan litimärkä. Nyt on mustikka-banaanituura. Joo, me löydettiin pieni verran mustikoita. Myös siellä on. Ai ei, toikin on mustikka-banaani. Okei. Et kyllä se jaksaa 100. Joo, nyt on läpi. Monta päivää. Se on nyt jaksanut muutama vuorokauden putkea, mutta ei meillä ole oikein kiirettä enää mennäkään. Ja meillä on aika lyhyt, tai no lyhyt ja lyhyt. Voidaan tehdä vaikka 20 kilsaa tänään, mutta... Ja otetaan vähän telttaa pois ja jätetään tonne tuulen suuntaan noi kiilat paikalle, ettei se lähde se kangas. Sitten otetaan kaaret pois. On jo vähän auennut toi taivas, näkyy noita vuoria meidän takana. Ja no joo, ylitykset on hauskoja tommosia pieniä pulmia. Tossa astuis huonosti, niin sais vaan märät kengät ja kengät on jo märät. Tietenkin sit jos on semmonen kunnon koski, niin ei pidä alkaa kikkailla kivien päällä, vaan sitten vaihtaa vaan kengät. Ja tuolta muutaman kilsan päästä tulee semmonen polku, joka johdattaa sitten aikanaan Kungsledenille, joka johdattaa sitten Kvikjokiin. On tää kyllä ruskan aika. Ihan uskomaton väriloista. Nyt on hienoa metsää vai? On tosi hienoa. Nyt pääsee keskittyykin siihen itse maisemaan. Me oltiin varauduttu tuolla 12 päivää. Ja yksi mahdollinen tavoite olisi voinut olla, että olisi kiivennyt tuolla takana näkyvällä. Tuolla pilvien seassa on pari korkeata vuorta. Niin oltiin pohdittu, että siinä reissun lopussa on hyvä sää, niin kiivetään sinne. Niin sadettahan ja pilvistä on ollut, niin ei tonne märillä kivillä uskalla, eikä ole mitään järkeä kiiveä tonne sumun sekaan. Kyllä tässä itsekin alkaa olla sen verran puhki, ettei ehkä tommonen, kun me katsottiin, että niissä on yli tonni sit se nousu siitä. Alkaa olla itsekin sen verran voimat lopussa nyt. Ollaan jo sen verran pitkä matka tultu, että ei ehkä olisi löytynyt paukkuja enää yhdelle rankalle vuorikiipeilylle. 11 päivää on aika sopivaa, että silleen me tästä niinku luonnollisesti päädytään tonne Kvikjokiin. Niin
Oho, se on vika aamu sitten. Teltta ihan täynnä kondensaatioita tossa ja niinku ihan sama mihin osuu pää, niin kaikki me kastuu kyllä. Mut ei se sinä haittaa, koska tää on vika päivä. Kamat saa kastua ja sitten ne kuivataan kotona. Mut ollut kyllä ihan huikea reissu. Viimeinen 10 polkua pitkin. Sarekin 11 päivän vaellus oli selvästi fyysisesti rankin vaellus, jonka olemme tehneet. 160 kilometriä polkujen ulottumattomissa vaikeassa maastossa. Reilu 5000 nousumetriä painavaa rinkkaa kantaen. Sarekin vaellus oli myös kaunein ja säväyttävin vaellus, jonka olemme tehneet. Olotila oli jatkuvan äimistynyt ympäröivän luonnon majesteettisuudesta. Näimme koko vaelluksen aikana vain 2 muuta ihmistä. Syrjässä kaukaisessa erämaassa. Kaksin luonnon kauneuden keskellä. Ja jäljellä tästä uskomaton jaettu muisto, johon voimme jatkossa aina palata. Yhdessä.